Oopperan johtaminen on ihan oma lukunsa ja erityisesti vielä sit siinä Mozartin oopperan johtaminen on äärimmäisen vaikeaa. Musta tuntuu, että siellä on kyllä nyt monet kapellimestarit on vähän tulisilla hiilillä ja jännittyneenä siitä, että mitenköhän tämä tulee menemään, koska siinä on siis niin paljon niitä elementtejä. Koko ajan tapahtuu niin paljon ja Mozartin musiikki on niin äärimmäisen älykästä. Se on niin hauskaa. Siellä on niin paljon mielenkiintoisia harmonioita koko ajan ja jatkuvasti se fraseeraus pitäisi olla mielessä. Fraseerausten niin kun, muodot muuttuvat jatkuvasti. Se on äärimmäisen virtuosista aivoille. Laulajille musta tuntuu, että se voi tietysti olla, että he tekevät Mozartin oopperoita niin kun koko ajan jatkuvasti. He ovat enemmän tottuneita siihen. Että mä luulen, että meidän kapellimestariluokkahan on aina ollut hyvin tämmöinen sinfoniapainotteinen mun käsittääkseni, että oopperat ovat olleet enemmänkin harvinaisuuksia. Mitä varhaisemmassa vaiheessa se shokki tulee siitä, että okei, tämä ei todellakaan ole helppoa, niin sitä niin kuin suuremman motivaation saa varmaan sille opiskelulle ja niin kuin se semmoinen humbleness, mikä se on toi nöyryys. Niin, kuinka paljon semmoinen, että se on ihan oma lajinsa ja sen uuden oman lajin haltuun ottaminen, että kauan siihen menee aikaa ja paljon siihen täytyy paneutua, niin se on varmaan. Kun aina kuunnellaan Mozartia, niin mulla on aina semmoinen olo, että oppii tuntea Mozartia ja pitäisi tuntea sen oopperoita, koska se on ikään kuin se tie kaikkiin sinfoniaan. Ehdottomasti. Mä oon tuosta niin samaa mieltä, koska siis, että kun jos puhutaan nyt vaikka motiivisella tasolla Mozartista, niin ne motiivit, mitä hän käyttää tiettyihin affekteihin tai tilanteisiin oopperoissa, niin ne samat toistuvat sinfonioissa ja se on nimenomaan avain sinne sinfonioiden ymmärtämiseen, että minkälaista tunnelmaa on haettu. Joo. Ehdottomasti. Siis Mozart on musiikkina ja oopperat varsinkin, niin ne on sellaisia, että siis on melkein sellainen olo kuin olisi rakastunut jatkuvasti. Muhun ainakin vaikuttaa Mozartin musiikki sillä tavalla. Ja niinhän mä olenkin, mutta siis niin sit vielä se semmoinen elämän kevät-tyyppinen joku kukka tuolla sielussa kukkii. Niin se on semmoista poreilua. Joo, nimenomaan, kun saa tehdä töitä tällaisen musiikin kanssa. Siinä on kuitenkin se semmoinen määrätyttäinen melankolia kaiho. On. Totta kai. Se on just, Mozartin musiikissa on aivan kaikkea. Se on niinku siinä mielessä vähän niin kuin Mahler, mut vaan niinku siis eri aikakausi. Siinä todella on niinku koko elämän kirjoja ja sitten vielä vähän universumia siihen päälle. No, mitä sä mieltä olet nyt näistä kapuoppilaista nyt? Millainen olo sulle jäisi? Täällä on aivan mahtava dynamiikka luokalla. Siis kaikilla on todella suuria erityislahjakkuuksia. Ja mun mielestä on tärkeää, että kun he tulevat tänne, niin että niistä pidetään hyvä huoli nimenomaan siitä lahjakkuudesta. Ja että ruvetaan niinku tavallaan miettimään sitä, että miten sitä hyvän määrää voisi lisätä siihen johtamiseen. Sen sijaan, että lähdettäisiin siitä negatiivisesta, että no toi on huonoa, poista toi. Se ei oikein ole produktiivinen tapa oppia, koska sitten on hirveän vaikea, että no mitä sen tilalle pitäisi sitten laittaa siihen johtamiseen. Että mä luulen siihen, että tämä on niin pitkä elämänmittainen prosessi joka tapauksessa tämä johtamisen oppiminen, että jos ja siinä on se hyvä puoli, että se lähtee siitä omasta persoonasta silloin, kun todella keskitytään niihin jokaisen oman vahvuuteen. Ja sitten niin sitä kautta lähdetään miettimään sitä, että miten sinusta voisi rakentaa kapellimestarin.